Oikein hyvää huomenta myös Markkinaraadista. Tässä näin vaalien alla ilma on täynnä erilaisia lupauksia, niin kuin ollaan kuultu. Meilläkin täällä puheenjohtajat ovat olleet tentissä pitkin parin viikon ajan ja lupauksia satelee vasemmalle ja oikealle, rahaa jaetaan. Mutta kun tämä vaalipöly laskeutuu, niin minkälainen arki ja todellisuus koittaa sitten tulevaa hallitusta ja miten tämä Suomi Oy pidetään iskussa vaalien jälkeen. Siitä keskustellaan. Oikein hyvää huomenta. Tervetuloa Etlan tuore toimitusjohtaja Aki Kangasharju. Kiitoksia. Tallerista toimitusjohtaja Juhani Elomaa sekä huomenta. Kauppalehdestä uutispäällikkö Janne Pöysti. Huomenta. Huomenta. Niin, sunnuntaina kansa valitsee sitten meille uudet päättäjät. Niin, miten näette, mikä on näiden uusien valtaan pitävien tärkein tällainen, jos talouden näkökulmasta katsotaan, asia, mikä pitää hoitaa kuntoon seuraavan 4 vuoden aikana? Kyllä se tietysti tämä työllisyyskuvio on, että kyllä tämä kestävyysvajeongelma meillä on niin iso ja meillä on siinä on niin paljon tehtävää, että kyllä se täytyy, se on se iso juttu, mutta että miten se tehdään, niin se onkin sitten eri juttu. Ja se on semmoinen laajempi juttu, että se ei toimi vaan niin, että me jotain työvoimapoliittisia toimia vähän viilataan, vaan se tarvii isomman paketin ja se lähtee silloin ihan yritysten kilpailukyvystä ja sitä kautta tulevista uusista työpaikoista se ratkaisu. Mm-hmm. Niin vaalikeskustelu, kun on seurannut, niin on ollut vaikeaa edes ymmärtää, mikä se ydinasia on, mutta ehdottomasti samaa mieltä, että työllisyystavoite, se 75%, mistä on puhuttu, niin jokainen prosentti kai on luokkaa miljardin euron verran, eli sitä kautta syntyisi tähänkin yhteiskuntaan happea, eli ehdottomasti työllisyyden hoitaminen. Siis jos olet kuunnellut näitä tenttejä ja lupauksia, niin miten tämä työllisyysasia on siellä noussut esiin? No ei se oikein ole noussut, että mun mielestä eilen oli hyvä esimerkki, että kun yritettiin keskustella hieman sitten myöskin taloudesta ja verotuksesta, niin se meni sitten hyvin nopeasti maahanmuuttokeskusteluksi. Ja tätä nyt on niin kuin leimannut, että on puhuttu ihan eri asioista kuin sitten niistä, mistä oikeasti päätetään. Että kyllä tässä äänestäjällä on ollut vaikeaa, mutta siis se, mikä tietysti on niin kuin, mä olen samaa mieltä, suurin haaste on tämä, että millä me saadaan tähän maahan edelleen lisää työtä, koska työn kautta me saadaan sitä hyvinvointia ja myös sitten niitä vanhusten palveluja. No ennen viime eduskuntavaaleja silloin tehtiin melkein kilpaa näitä leikkauslistoja, puhuttiin, että sopeutustarve oli, haarukka oli siellä useamman miljardin, oliko 4 ja 6, ja siitä kiisteltiin, mutta tämäkin on tuotu esille valtiovarainministeriön puolesta, että siellä ihan miljardienkin edestä olisi sopeutustarvetta, niin onko tämä kuulunut? Se on tietysti ikävä asia, poliitikot ei mielellään tästä keskustelua, mutta miten sinä koet tämän sopeutustarpeen? No totta, kyllähän tämä keskustelu on 180 astetta toisessa suunnassa, että on luvattu hyvää eläkeläisille, lapsiperheille, maaseudun ihmisille, jotka menettää asuntonsa arvoa ja joka paikkaan. Tietenkin nämä on kaikki tärkeitä asioita, mutta että todellisuus on se, että se kestävyysvaje olemassa ja nyt kun sotea ei saatu aikaiseksi, niin koko kestävyysvaihe on edelleen 10 miljardia, sama mikä Sipilän hallituksen aloittaessa. Sipilä teki hyvää työtä 4 miljardin edestä, mutta kun maali on karannut samaan aikaan, niin meillä on edelleen 10 miljardia edessä. No nyt vaikka me saataisiin työllisyysaste nostettua 75 miljardia, niin me tarvittaisiin 2 miljardia sopeutusta, lisäsäästöjä ja sitten se sote 3 miljardia, eli joka tapauksessa 5 miljardia. Eli nämä miljardit on niin isoja sinne säästöpuolelle tai veronkorotuspuolelle, että musta on kyllä tosi vastuutonta lupailla sinne tänne hyvää ja lisää rahaa, koska sitä ei ole. Niin äänestäjät pitäisi aidosti pelastaa jollain tavalla. On tosiaan puhuttu näistä miljardeista, ne on vaan ollut jakopuolella jatkuvasti, eli sen äänestäjän pelastamispaketti pitäisi mennä katsoa valtiovarainministeriön ennusteesta, ja sieltä nyt aika selkeästi näkee, että erityisesti jos tämä työllisyysaste ei nouse tai jos se pysy hyvällä tasolla, niin sitten ollaan kyllä hyvin nopeasti siinä leikkauslistassa ja ne määrät leikkauksen osalta ovat aika merkittäviä. Ja leikkauslistat pitäisi olla esillä vaikka päästäisiin työllisyydessä. Kyllä joo. Mutta tietysti jos työllisyystavoite päästään sinne, niin silloin me ehkä pärjätään niin kuin aika erilaisilla taloudellisella kehityksellä myös verotuksen ja muun osalta. Ja jos taas ei päästä, niin sitten ollaan aika syvässäkin kurimuksessa. Mutta me nähtiin tuossa eilenkin sitä, kun keskusteltiin, että miten sitten pitäisi sopeuttaa leikkaamalla, veroja korottamalla. Moni poliitikko on sitä mieltä, että
kyllä niitä veroja sitten voisi korottaa. Ja sitten kun veroja lähdetään korottamaan, niin mehän tiedetään, miten se sitten heijastuu talouteen. Me ollaan siinä tilanteessa, että me joudutaan sitten myöhemmin tekemään uudelleen se päätös, että joudutaanko me taas leikkaamaan. Ja pitää muistaa, että tutkimus on osoittaa selvästi, että mitä korkeampi on lähtötaso verotuksessa, niin sitä suuremmat nämä kielteiset vaikutukset lisäveronkorotuksista on talouteen. Ja nythän Suomessa on näitä maailman korkeimpia veroasteita jo lähtökohtaisesti, että siinä mielessä tämä, me ollaan vähän niin kuin palaamassa siihen 2011 Kataisen hallituksen aikoihin, jolloin se hallitushan sopeutti veroja korottamalla, eikä talous kääntynyt nousuun. Nyt sitten Sipilän hallitus on sopeuttanut ennenkin kaiken menojen kautta, niin talous on lähtenyt nousuun, joskin tässä nyt on ollut sitten maailmantalouden vetoapuakin samaan. No kyllä se on ollut aika iso. Mm-hmm. Että nimenomaan silloin, kun Sipilän hallitus aloitti, niin silloin kesällä hän alkoi myöskin sitten vientivettä. Kyllä. Ja kyllä se sai, niin kuin hallitus sai koko kauden vetoapua. Tässä on nostettu harmaan talouden kitkeminen ja on yritystuet. Siellä on tätä löysää miljardia, vaikka kuinka paljon. Onko tämä niin kuin helppo keino saada lisää valtiokassaan? Tämä hallitus yrittänyt käytännössä löytää tästä yritysverotuksesta, tai anteeksi, tästä yritystuista sellaisia tekijöitä, jotka olisivat helposti poistettavissa, mutta muistaakseni tämä epäonnistui aika pahastikin koko tämä harjoite, että ei löytynyt oikein mitään. Eli toki varmasti siellä on, mutta jokainen pitää tietysti kiinni omista kassavirrastaan, joka tarkoittaa sitä, että se on erittäin vaikeaa joka tapauksessa. Nämä on helppoja tämmöiset. Tietenkin sitä sanotaan siellä, jossa sitä rahaa on. Mutta todellisuus sitten, kun säästöpakettia tehdään, niin kyllä se pitää ottaa laajasti tämä koko menopaletti mukaan. Ja semmoisessa maailmassa sitten esimerkiksi elintärkeiden koulutus tai T&K-rahojen lisääminen, niin josta nyt taas kaikki lupailee, niin siinä tarvitaankin sitten rohkeutta hallitukselta sellaisia päätöksiä. Mutta kyllä tietysti voitaisiin katsoa vähän niitä lukuja, että mihin ne sitten valtiorahat menee, niin kyllä niin kuin hämmästyttävää on se, katsotaan kuinka paljon elinkeinoelämää tuetaan. Se tuetaan enemmän kuin valtio käyttää rahaa koulutukseen. Ja kyllä sen täytyy niin kuin ymmärtää, että eihän silloin Suomen talous ole terveellä pohjalla, jos me joudutaan tukemaan näin valtavasti. Että niin kuin keskustelu siitä, että minkälainen tämä suomalainen yhteiskunta on, kun me tuetaan asumista. Me tuetaan elinkeinoelämää. Me tuetaan kuntia. Lasketaan kaikki nämä tuet yhteen, niin me puhutaan 20 miljardista erilaisia tukia. Joo, mutta nyt täytyy myöskin ottaa ne asiat huomioon, että kuitenkin se elinkeinoelämän nettomääräiset tuo tietenkin enemmän kuin vie. Ja esimerkiksi yritystuet, niin ne on laskennallisia verrattuna johonkin standardin tasoon, jos sitten on vero siitä alhaisempi, niin se on kaikki tukea. Ja nyt jos me tehtäisiin niin, että kaikki verot nostettaisiin standarditasolle, kaikki poikkeukset ottaisiin pois, niin valtion kassaan ei tulisi sitä määrää rahaa, mitä se laskennallisesti tämmöinen laskelma osoittaa. Eli jos puhutaan jotain 7 miljardin yritystuista, jos ne kaikki verotuet otettaisiin pois, niin sieltä ei tulisi 7 miljardia valtion kassaan, koska toiminta muuttuisi, käyttäytyminen muuttuisi. Ja se on sillä tavalla vähän laskennallista rahaa sekin. Sekin on vähän ilmaisen. Tämäkin ihan totta, jos tuota yksittäisiä tukimuotoja. Me ollaan sellaisissa asioissa, että me joudutaan miettimään, mitä sitten Ruotsi tekee, mitä tekee muut kilpailijamaat meidän kanssa. Me voidaan, otetaan vaikka kuljetustuki pois. Hieno homma. Mitä tapahtuu pohjoisen sahoille? Ruvetaan sahaamaan sitten Ruotsissa. Tässä huomattiin, mitä helppoa siis on puuttua näihin yritystukiin. Mutta viime hallituskaudella työllisyys on parantunut, ollaan nautittu noususuhdanteesta. Kuinka paljon on ikään kuin omissa käsissä olemme vientivetoinen maa, että siitä miten talous kehittyy Suomessa? No kyllä se osittain omassa käsissä. Totta kai ollaan avoin talous, että siltä se vaikuttaa, mutta paljon on kiinni siitä, että minkälainen ilmapiiri meillä täällä on, kun yritetään ja tehdään investointeja. Ja tältä osin sen yritysilmapiirin merkitys, mä korostan sitä siltä osin, että siihen liittyy veroratkaisut ja politiikka, mikä siinä taustalla. Meidän pitäisi saada aikaiseksi täällä sellaiset rakenteelliset asiat, ja se on niin kuin hallituksen asia. Rakenteelliset asiat, jotka käytännössä niin kuin puoltaa sitä, että tänne kannattaa investoida ja täällä kannattaa tehdä töitä. Ja siinä mielessä on valitettavaa, että meidän työmarkkinauudistus on kaikki aika pitkälti ollut seis. Joten paljon olisi tehtävää, mutta päätöksen tekeminen on ollut käsittämättömän vaikeaa. Ja mitä lyhyemmällä aikavälillä katsotaan, ja nyt kun ei ole enää markkaa, niin sitä enemmän me ollaan vain niin kuin kansainvälisen suhdanteiden armoilla, että sitä vähemmän on meillä itsellään mitä tekemistä. Mutta mitä pidemmällä aikavälillä katsotaan, niin sitä enemmän kaikki on meidän käsissä.
ja silloin tulee nämä kaikki uudistukset peliin. Et se on vähän niin kuin myöskin aikataulusta ja siitä perspektiivistä kyse. No miten Suomeen on investoitu? Miten houkuttelemaa maa tämä on? Siinä kyllä tulee surupuseroon, että kun ajatellaan, miten hyvä nousukausi on takana ja nähdään, miten hyvin ruotsalaiset tai saksalaiset tai jenkit investoi ja nähdään, miten kannattavia on Suomen yritykset, niin joku uskon puute, että tämä on merkittävä anemisuus, että raha olisi, mutta uskallusta ja luottamusta Suomen tulevaisuuteen ei. Että kyllä kone- ja laiteinvestoinnit, ne on ihan lamassa. Hmm. Sen lisäksi, että tietenkin T&K-investoinnit on ollut hirveän huonoja. Mutta kyllä mun mielestä kannattaisi keskustella siitä, että mistä tämä ihan oikeasti johtuu, ja onko meidän verojärjestelmä esimerkiksi sellainen, että kannustaako se kasvuun? Mä otan esimerkiksi osinkoverotuksen. Onko se ihan kohdallaan tällä hetkellä, että meillä on järjestelmä, joka oikeastaan kannustaa niin kuin rikkaita sukuja tässä maassa? Kyllä me tiedetään, että heillä on paljon rahaa ja heidän yritystoiminta on vakaata, mutta ei heillä ole ehkä kasvuhaluja enää. Heillä on halu pitää se yritys terveenä ja nauttia niistä matalasti verotusta osingosta. No, mä sanon sen, että Suomessa on sellainen kulttuuri, että sehän ei palkitse tavallaan lähtökohtaisesti yrittämistä. Eli se kulttuuri on enemmän sen tyyppinen, että kun hän tekee virheitä, niin silloin olet niin kuin vähän suojassa. Ja tämä näkyy yritysjohdossa myös. Eli yritysjohtojen osalta laajasti, niin kannattaa aika monta kertaa miettiä, että kannattaako sitten tehdä niitä investointeja vai pysytäänkö vähän samassa ja yritetään sitten saada tavallaan vähän käskaumielessä sitä kassavirtaa ulos. Ja tämä nyt sitten siltä osin tietysti Suomen osalta, kun tässä on pitkä huonokausi ollut taustalla, niin se on psykologisesti vaikuttanut siihen. Riskin ottaminen ei lähtökohtaisesti kannata ja ollaan varovaisia. Ja siitä sitten seuraa se investoimattomuus. Me pelätään jotakin. Tämä on ihan totta. Mä olen ihan samaa mieltä. Me koko ajan Suomessa pelätään jotakin. Ja silläkin hetkellä, kun menee hyvin, me mietitään, että tämä ei kestä pitkään. No me kaksi syytä on. Toinen on se, että kestävyysvajeista, eli työvoiman loppumisesta on paasattu 25 vuotta, niin nyt on yritykset vihdoin oppineet ja ajattelee, että no, miksi tänne investoida, jos ei työvoimaa. Tai sitten meillä on 10 vuoden tämmöinen nollakasvun aika, ja on jäänyt semmoinen pelko päälle, niin kuin sanot, että ei tämä hyvä, pari vuoden hyvä voi kauan kestää, että kohta taas romahtaa. Mutta sitten vielä yksi tekijä voisi olla se, että ikärakenne vaikuttaa myös tähän. Meillä on yritysjohtajissa ja omistajissa paljon niitä, jotka kohta jää eläkkeelle. Ne ajattelee, että a few more years, että jos tämä ei nyt romahtaisi ihan vähän, niin mä pääsisin vielä niin kuin nauttimaan niin kuin hyvistä eläkepäivistä. Ja varman päälle. Tämähän on siis meillä ihan perusongelma. Ja virheitä ei saa tehdä. Mutta tämä demografia, minkä toit esille, niin se on aivan varmasti. Totta kai, jos ihminen on 60 tai 30, niin se käsittelee asioita eri tavalla. Kyllä. Ja mehän olemme, niin kuin tämä entinen Ruotsin pääministeri, joka kävi täällä, sanoi, että Suomestahan tulee Euroopan suurin hoivakoti, niin tästähän on kysymys. Puhutaan vielä siitä työllisyydestä. Työllisyysasteesta on puhuttu paljon ja se on nyt saatu 72 ja nyt paljon on laskettu sen varaan, että se nousisi 75. Se ei varmasti helpommaksi käyttämä tässä jatkossa, mutta miten tuo työn tuottavuus? Tuotetaanko me liikaa sitä, että mikä se työllisyysaste on? No työllisyysaste on se, joka pelastaa meidät sieltä kestävyysvajeesta. Että kyllähän se ykkösjuttu on niin kuin julkisen talouden kannalta, mutta koko talouden hyvinvoinnin kannalta on se tuottavuus ykkösasia. Että me tänä päivänä Suomessa tehdään vähemmän töitä, työtunteja kuin 40 vuotta sitten, mutta silti me ollaan 14 kertaa rikkaampia. Että kyllä se kaikkihan riippuu tietenkin tuottavuudesta. Ja myöskin sit se työllisyys riippuu tuottavuudesta, koska jos tuottavuus paranee, niin silloin paranee myös työllisyys. Ja jengi luulee yleensä niin, että tuottavuutta parannetaan laittamassa ihmisiä niin kuin kilometritehtaalle. Mutta pidemmällä aikavälillä, vuoden viiveellä ja sitä pidemmällä viiveellä, aina kun tuottavuus paranee, myös työllisyys paranee. Siksi se on se tuottavuus ja sitä paremmat investoinnit on se juttu, jolla saadaan myös hyvinvointi, mutta myös julkinen talouskunto. Ja sitten tuottavuuden parantamisen kautta myös meidän kansallinen kilpailuetumme paranee ja sitten suhteessa verrokkoihin, jos me pystymme tuottavuutta kasvattamaan enemmän kuin naapuria. Ja tämäkin tavallaan on tärkeä tekijä tässä Suomelle tulevaisuudessa ainakin. No jos teillä olisi se pääministerin nuija, en mä tiedä onko pääministerin nuija, mutta se valta seuraavan 4 vuoden aikana, mitä te tekisitte? Yksi tärkeä teko seuraavan 4 vuoden aikana. Tämä ei yhdellä ruuvilla, tuollainen se ei voi vastata, kun tämä ei yhdestä ruuvista vääntämällä, tämä ei korjaa. No me tarvitaan iso paketti, jolla tehdään parempaa työllisyyttä, jolla tehdään parempia lisäinvestointeja ja sitä kautta tuottavuutta. Että ei ole yhtä ratkaisua. Ei ole helppoja ratkaisuja monimutkaisiin ongelmiin. Niin, millä sä palautat Suomen ahkeruuden? Luottamuksen tulevaan. Niin.
luottamusruuvi. Kyllä. Uskoruuvi pitää palauttaa. Kyllä mä sanoisin kuitenkin, että pitäisikö katsottaisiin vielä sitä verojärjestelmää. Työverotukseen reipas kevennys kaikille tulotasoille. Mitä sitten kestävyysvaje tehdään sen jälkeen? Meidän täytyy ymmärtää, että tässä kuitenkin taloudessa on tämmöistä dynamiikkaa, että me on nähty yhteisöveroalennuksesta, että kun sitä alennettiin, niin verotulot kasvoivat. Otetaan työverotuksessa, että kun kevennettäisiin työverotusta ihan reippaasti, no siinä sitten otetaan hieman takki ensin alkuun, mutta sitten saadaan lisää työtä, työpaikkoja ja sitä kautta säästetään sitten työttömyyskustannuksissa ja saadaan verotuloja lisää. Mä näkisin, että siitä kannattaisi aloittaa. Tämä veroasetus on niin voimakas. No se, mitä me voimme tehdä, on käydä äänestämässä sunnuntaina tietysti, ellei ole ennakkoon jo äänestänyt. Kiitoksia Markkinaraati. Hetken kuluttua vielä viikon markkinakatsaus. On viikon markkinakatsauksen aika. Terve Lassi. Terve. Miltä viime viikko näytti markkinoilla? No nyt oli ehkä vähän sellainen hengähdystaukoviikko, että ei isompia liikkeitä oikein suuntaan eikä toiseen. Meillä oli Euroopassa keskuspankin kokous, mutta sekään ei oikein aikaan saanut mitään sen kummempaa. Ja nyt varmaan se, mitä tästä eteenpäin katsotaan, niin on tuloskausi, mikä alkaa yrityksillä sitten oikeastaan niin kuin isommalla tavalla tänään. No tässä vaalien läheisyydessä on paljon puhuttu ilmastopolitiikkaa, ilmastoasiaa. Poliitikot miettivät, millaisia poliittisia toimia tarvitaan. Kuluttajat ehkä miettivät sitä omaa käyttäytymistä. Mutta tällainen vastuullinen sijoittaminen on myös noussut esille. Niin mitä sillä käsitellään? No lyhykäisyydessä vastuullisella sijoittamisella tarkoitetaan sijoittamista, missä huomioidaan ympäristöasiat, sosiaalinen vastuu ja tämmöinen hyvä hallintotapa yrityksillä. Ketkä ovat olleet tällaisten vastuullisen sijoittamisen edelläkävijöitä? No kyllä edelläkävijät ehdottomasti tulee tuolta niin kuin instituutiosijoittajakentästä, että ehkä se perinteisin esimerkki on Norjan öljyrahasto, joka on ottanut nämä asiat vakavasti, ja meillä ajatellaan niin eläkesijoittajat, kirkko, nämä on vahvoja tekijöitä, ja yksityissijoittajapuolella niin se on ehkä vähän värikkäämpää. Et meillä on joitain yksityissijoittajia, jotka on hyvinkin vakavasti ottaen nämä asiat, haluaa ottaa kantaa, mutta laajassa mitassa, niin se odottaa vielä vähän itseään. Mihin suuntaan tämä on kehittymässä tällainen vastuullinen sijoittaminen? Kasvattaako se suosiota ihan? Kasvattaa. Se kasvattaa valtavasti suosiota. Ja ehkä se on niin kuin se, mistä aikanaan lähdettiin liikkeelle, niin oli tämmöinen poissulkava tyyli. Et esimerkiksi ei sijoita tupakkayhtiöihin, jotka ei ole, niitä ei nähdä vastuullisena. Mutta nyt mennään enemmän, on menty siihen suuntaan, että itse asiassa parempi tapa vaikuttaa on se, että ollaan omistamassa ja kerrotaan sitä kautta yrityksille, että miten kuuluisi toimia sen sijaan, että vaan myydään omistukset pois. Ja tosiaan se suosio on kasvamassa. Nyt on tiettyjä tunnuslukuja olemassa siitä, että kohta puolet eurooppalaisista instituutiosijoittajista tai puolet siitä varallisuudesta niin on jo sellaisissa sijoituksissa, mitkä erityisesti huomioi näitä asioita. No, miten ihan tällaisen tavallinen sijoittaja voi olla perillä näistä asioista ja tietää siitä yrityksestä sitten niin, että jos sijoittaa siihen, että siellä vaikka ympäristöasiat, jos ne on itselle tärkeitä, on oikeasti huomioon. No yritykset on petrannut tosi paljon tässä raportoinnissaan, eli jos katsoo nyt tuloksia ja muita, niin siellä kyllä otetaan nämä asiat tosi hyvin huomioon. Se, mitä sijoittajan kannattaa tosiaan tehdä, niin kun jotain sijoituskohdetta miettii, niin miettii sen nimenomaan tästä näkökulmasta. Me ollaan nähty se, että jos näitä asioita laiminlyödään, vaikka pohjoismaiset pankit, joilla on ollut näitä rahanpesusotkuja, niin se kyllä näkyy siinä osakekurssissa, se tulee reilusti alas. Ja sitten sijoittajille on myöskin nyt tarjolla paljon erilaisia tuotteita, missä sitten on, sanotaan, että rahasto, mikä vaikka valikoi sitten sijoituksessa sen perusteella, että siellä on erityisen vastuullisia yhtiöitä mukana. Onko tämä hyvää liiketoimintaa ja näkyykö se pörssikursseissa tällaiset yritykset, jotka panostavat näihin ja jotka ovat sitten ikään kuin vastuullisia sijoituskohteita? No joo, yksi isoimpia innovaatioita tämän koko teeman ympärillä on ollut se, että itse asiassa vastuullinen yritys on tyypillisesti myöskin sen tuotto on pitkällä aikavälillä hyvä ja ennen kaikkea se riski on pienempi kuin sitten sellaisen yrityksen, joka ei ota näitä teemoja vakavasti. Eli on huomattu se, että kun toimitaan vastuullisesti, niin se on myöskin sijoittajan näkökulmasta hyvä siten, että se tukee sitä osakekurssia nyt sitten esimerkiksi. Hyvä. Kiitoksia Lassi. Tämän viikon markkinakatsaus oli tässä ja kohti tuloskautta mennään, niin katsotaan sitten ensi viikolla tuonne katsaus. Kiitos.